Tänään mä näytän sulle, miten systeme.io-nimisellä alustalla luodaan ilmainen verkkokurssi. Systemen ilmaiseen versioon kuuluu yksi ilmainen verkkokurssi. Samoin sä voit käyttää sun omaa domainia sun verkkokurssille. Kannattaa myös huomioida, että tässä ilmaisessa versiossa näkyy systeme.ion logo sivujen yhteydessä. Systemen ilmaisella versiolla sä voit tehdä myös myyntisivut sun kurssille. Ja samoin sä voit tehdä sähköpostiautomaatiot, kaikki samassa sovelluksessa. Systemen asiakkaat todella pitää tästä alustasta. Trustpilotissa on esimerkiksi 2300 arvostelua, keskimääräinen arvosana 4.8/5. Eli nyt katsotaan verkkokurssin tekemistä. Mä oon luonut sulle suomenkielisen mallipohjan verkkokurssia varten. Sä löydät linkin tähän kurssiin kuvauksesta ja kommenteista. Kun sä klikkaat sitä linkkiä, sä päädyt systeemin kirjautumissivulle. Tältä kirjautumissivulta sä voit tehdä uuden tilin systeemeen syöttämällä sun sähköpostiosoitteen. Samalla tää verkkokurssimalli latautuu sun tilillesi. Mä oon luonut jo tilin, niin mä menen tänne kirjautumaan sisään. Täältä löytyy myyntisivustot, sähköpostiautomaatiot ja sähköpostikampanjat, blogit, muita automaatioita. Ja tänään me ollaan kiinnostuneita erityisesti verkkokurssista. Kurssi ei ollut latautunut mulle tähän. Ja nyt mä oon kirjautuneena sisään, niin mä käyn klikkaan uudestaan sitä linkkiä videon kuvauksesta. Eli voit tehdä näin, jos näyttää siltä, että kurssi ei lataudu heti ekalla kerralla. Nyt kun mä oon klikannut linkkiä uudestaan, niin mulle tuli tänne tilille verkkokurssidemo-niminen kurssi. Ensimmäisenä katsotaan asetukset. Täältä on 3 pistettä ja settings. Voidaan määritellä tänne verkkokurssin nimi, kurssin vetäjä, kuvausta kurssista ja myös se domain, mitä me käytetään. Eli jos sulla olisi oma www-osoite yhdistettynä systeemeen, niin sä voisit valita sen tästä. Samoin sä valitset polun sun kurssille, fontin, mitä sä haluat käyttää. Ja täällä on lukuisa määrä erilaisia teemoja, minkä sä voit valita. Tää vaikuttaa siihen, miltä sun kurssi näyttää. Sitten mä palaan edelliselle sivulle. Ja menen katsomaan tätä verkkokurssia. Tällä kurssisivulla mä näen erilaisia moduuleita, eli aihealueita. Voin laajentaa klikkaamalla sieltä ja näen niiden sisältöä. Kun sä myyt sun verkkokurssia systeemillä, sä voit automaattisesti tuoda sun asiakkaat tälle verkkokurssille ilman, että sun tarvii käsin tehdä sitä. Mä näytän tuossa lopussa, miten tämmönen automaatio luodaan. Mutta jos sä käyttäisit vaikkapa jotain muuta alustaa ja haluat käsin käydä lisäämässä aina kurssilaiset, se onnistuu täältä Add Students. Eli tänne kirjoitetaan etunimi, sukunimi, sähköpostiosoite ja määritellään, annetaanko kurssilaiselle oikeus koko kurssiin kerralla vai semmoinen jaksottainen pääsyoikeus, jolloin kurssilainen voi saada uusia sisältöjä vaikka kerran viikossa tai kahden päivän välein tai miten ikinä haluat määritellä. Jokaiseen aihealueeseen voidaan tehdä myös 3 pisteen valikon kautta tämmöinen visailu tai quiz, eli kysely. Näiden kysymysten avulla voidaan tarkistaa, että onko sun oppilaat oppinut ne asiat, mitä sä haluat heidän tietävän. Sä voit katsoa täältä myös kurssin osallistujat, luoda uusia moduuleita. Katsoa, miltä sun kurssi näyttää. Tällä hetkellä meidän kurssia ei ole vielä julkaistu, niin täällä näkyy, ei näy vielä kurssisisältöä. Mutta jos me mennään ensimmäiseen kurssiosioon ja tehdään täältä kurssista aktiivinen. Aktivoidaan kurssin luennot.
Tällöin me voidaan katsoa, miltä meidän verkkokurssi näyttää. Eli tämä on perus yleisnäkymä meidän verkkokurssilla. Täällä on nimi, eri luentojen aiheet ja verkkokurssin sivu, johon voi lisätä videota, kuvia, bullet pointteja, tekstiä, mitä vaan haluat. Tai vaikka PDF-lisämateriaaleja. Kun sä haluat luoda uusia luentoja sun verkkokurssille, helpoin tapa on vaan monistaa olemassa oleva moduuli tai luento. Täältä valitaan Duplicate. Ja vahvistetaan. Nyt meillä on 3 luentoa meidän yhden aiheen sisällä. Voit myös tehdä uuden luennon kokonaan ja valita erilaisista mallipohjista. Sitten me halutaan muokata meidän ensimmäistä luentoa. Klikataan ensimmäinen luento. Tämän editorin käyttäminen on todella helppoa. Voidaan muokata tekstejä miten halutaan. Vaihtaa väriä, jos halutaan. Voidaan muokata otsikoiden kokoa. Tai vaikka tekstin kokoa. Tosi helposti. Mä voin tuoda tähän kurssisisältöön uusia kuvia helposti. Vaan raahaamalla siihen kohtaan, mihin haluan. Ja tähän mä valitsisin, minkä kuvan haluan. Ja mä voin myös järjestellä kaikkia elementtejä tosi helposti. Jos mä haluan, että kuva onkin täällä tekstin alapuolella, mä raahaan sen vaan siihen kohtaan. Ja kuva hypähtää automaattisesti oikeaan paikkaan. Jos sä haluat, sä voit myös antaa sun asiakkaiden kommentoida tähän kurssimoduuliin käyttämällä tätä Comments-työkalua. Tässä perusteet meidän kurssieditorista. Me voidaan tallentaa muutokset ja palata kurssisivulle. Kurssien yhteyteen sä voit tehdä myös yhteisön. Yhteisö luodaan myös helposti menemällä Communities-kohtaan. Valitaan Create, kirjoitetaan nimi. Valitaan Domain. Ja tallennetaan. Näin meille latautuu uusi yhteisö. Tänne voidaan luoda vaikkapa aihealueita. Verkkokurssikeskustelu olisi vaikka tällä aiheella. Ja sitten mennään kirjoittamaan vaan ensimmäinen postaus. Voidaan myös tuoda hymiöitä tai valokuvia postaukseen. Sä voit myös määritellä, saako sun yhteisöön kaikki postata automaattisesti vai haluatko sä hyväksyä jokaisen postauksen. Samoin sä voit määritellä, onko sun yhteisö avoin kaikille vai annatko sä henkilökohtaisesti tai automaatiolla jokaiselle pääsyoikeuden, kenelle haluat. Katsotaan vielä sitä, miten sä voit antaa sun asiakkaalle automaattisen pääsyn sun verkkokurssille ilman, että sun tarvii käsin lisätä jokaista asiakasta. Mä oon tehnyt myyntisivua varten valmiin mallipohjan myös. Linkki tähän löytyy myös tuosta videon kuvauksesta. Mä teen tuosta verkkokurssin myyntisivusta erillisen videon. Ton videon avulla sä ymmärrät helpommin, miten toi myyntisivu toimii ja miten sitä muokataan. Seuraavaksi, kun me halutaan katsoa meidän myyntisivua, mennään Funnels-kohtaan. Täällä meillä on valmiina myyntisivu, jota me klikataan. Meillä on täällä ensinnäkin valmis kokonainen myyntisivu ja tilauslomake. Tämän videon kannalta tilauslomake on olennainen. Mä näyttää, miltä tämä näyttää, eli tosi yksinkertainen tilauslomake, mihin asiakas antaa kortin tiedot. Kun me ollaan tällä tilaussivulla ja rullataan hieman alaspäin, täältä löytyy resources-kohta. Me klikataan plussaan, voidaan täältä valita
Annetaanko me tämän ostoksen yhteydessä pääsy yhteisöön, eli juuri mitä katsottiin, tai kursseihin, tai halutaanko luoda erilaisia tägejä. Tägin avulla voitaisiin merkata vaikka kaikki ne, jotka on tilannut verkkokurssin meidän asiakashallintajärjestelmään systeemissä. Tässä me halutaan valita kurssit, ja täältä valitaan kurssi. Tässä tapauksessa verkkokurssidemo. Ja sen jälkeen valitaan vielä, annetaanko asiakkaalle pääsy koko kurssiin, vaan tiettyihin moduuleihin kurssista, vai annetaanko pääsy kurssiin ripotellen, vaikkapa kerran viikossa, mitä tahansa me ollaan määritelty meidän kurssin asetuksissa. Tällä kertaa mä haluan antaa täyden pääsyn. Voidaan myös valita, annetaanko pääsy kurssille tiettynä päivämääränä, ja kuinka pitkään asiakkaalla on käyttöoikeus kurssille, vaikkapa 2 kuukauden ajan, tai ikuisesti. Samalta sivulta voidaan myös määritellä erilaisia automaatioita. Kun asiakas tilaa verkkokurssin, hänelle voidaan samalla lähettää sarja sähköposteja systeemin sähköpostiominaisuuden avulla. Tämän takia mun mielestä on parasta pitää sähköpostit, verkkokurssit, myyntisivut, kaikki systeemissä. Mutta sä voit käyttää myös WordPressia tai Webnodea tai Wixia tai mitä tahansa muuta vastaavaa työkalua sun omille verkkosivuille ja pitää vaan verkkokurssin tai verkkokurssin ja sen myyntisivun systeemissä. Näin helppoa verkkokurssin tekeminen systeemillä. Sä voit nyt mennä itse lataamaan ton ilmaisen suomenkielisen kurssipohjan ja samalla saat ilmaisen version systeemistä käyttöön. Linkki löytyy kuvauksessa ja kommenttikentästä. No sulla saattaa olla olemassa oleva verkkokurssi jollain toisella alustalla. Tai mietit, löytyykö systeemistä joku ominaisuus, mitä sä kaipaisit. Jos tämmöiset asiat mietityttää, sä voit varata ilmaisen 30 minuutin sparrailusessio mun kanssa. Kuvauksesta ja kommenteista löytyy myös linkki tähän varauskalenteriin.